Terve. Terve, terve. Tervetuloa Kuomionkoskelle. Te olette moni ensikertalainen täällä ja tää on tosi hieno paikka, niin katsotaan. Joo, niinhän tuo näyttäisi ihan mukavalta miljööltä. Tässä ei ollut mitään kylää 90 vuotta sitten. Tämä oli metsää lähinnä, mutta tässä oli tämä pieni koski. Koskivoiman ajateltiin olevan niin hyvä, että siihen kannattaa investoida ja rakentaa. Ja sitten tuli valtakunnallinen sähkö, sitä sai Töpselistä helpommalla kuin tästä. Koskivoiman ansiosta niin tälle paikalle tuli niin kuin tämä pieni tehdaslaitos. Ja siinä on lyhyt historiikki. Täytyy viedä teidät suutaroimaan, niin katsotaan, onko ammatinvalinta oikein. Kyllä. Tai sitten löydetään uusi ammatti. Siinä on tossa. Joo. Neulokset ja tässä on jo nyt ensimmäinen pari valmiiksi tuohon lestilä. Tuolla ne on niin menossa koneessa ja sieltä tulee niin pohjan kanssa ne neulokset. Joo. Sitten katsotaan, että miten se laitetaan lestille tää neulos. Joo. Tästä painetaan, että se, niin tämä kanta menee kunnolla lestille. Joo. Tuohon sitten. Lähetään. Noin. Se on aika hyvä. Se on valmis. Sehän rupes onnistumaan. Se lesti auki. Sitten väät itteespäin. Täältä. Paljon tulee päivässä kappaleita? Tässä koneella tulee P-kapasiteetti niin 350-400 paria päivässä. Tässä siis on tarkoitus ajaa nämä purseet, eli ylijäämät, mitkä jää valussa. Kun sen sormella kokeilee, niin tähän ei jää mitään pykällöstä. Joko sä oot valmis kokeilemaan? No, totta kai. Nyt lähti tuo. Eikö se ole helppoa? No siis ei näytä helpolta näköjään. No mutta Olli, kato näki tossa. Mä näin tossa. Niin. Hyvä malli. Käännetään. Näin. Eka näin. Sitten nämä. Sä voit Olli jeesata, jos... Kyllä. Näin. Ja sitten täällä on nää. Putkivarsi sininen. Joo. Sitten me tässä katsotaan, että samaa kokoa. Ja siellä on pikasilmästä on ehjä, puhas. Niin kun on näin, niin sitten näin. No niin, totta. Tää on meidän pakkaajan työtä tässä. Joo. Et viimeistelypöydissä ne valmistelee sen muuten myyntikuntoiseksi. Ja sitten tässä me niinku vielä viimeinen tarkistus ja laitetaan laatikkoon ja hiinaa pitkin vastaanottoon. Joo. Ole hyvä. Tämä on ollut asuinkäytössä lähes koko aikansa, mutta tämä on ollut myös ruokala tästä sisällä. Kyllä tässä jano tulee, kun joutuu puhumaan tai tekee suutaritöitä. Mukava oli kyllä kokeilla ja nähdä. Hienot on tehtaat. Oletteko te ikinä itse käyttäneet kuomajalkineita? Oletko sä, Petrus? Mä muistan ainakin, että nuorena poikana oli silloin, olisinko ollut 4-6 ikäinen, että mulla oli silloin ollut kuomat. Vielä kiitos, oli kiva, että Jukurit oli täällä. Vähän niin kuin tunnetaan toistemme hommia enemmän ja Jukureille tsemppiä, sitä tietysti tarvitaan sekä suutareissa että jääkiekossa. Meillä on tämmöinen juhlallinen palkintojen jakotilaisuus eräällä tavalla, jos sopii käyttää tätä, niin Ollille annetaan heti tästä ensimmäisenä suuri palkinto. Kiitos. Voi tietää katsoa, ettei se ole tyhjä laatikko. Oi. Petrus, sama juttu, ole hyvä. Kiitos paljon. Onpa hienot. Kuoma Universal talvisauvas. Mä veikkaan, että noilla pärjää, jos joutuu seisomaan vaikka kylmemmässäkin jonkun varmasti. aikaan. Nää voi vaikka pilkille laittaa, jos kerkee käydä talvella. Mä voin laittaa puvun kanssa. Niin, eihän enää. Niin, hyvä. Nää on hyvä, ei varmaan jäädä. Kiitoksia. Joo, kiitos paljon.